Uusi viikko. Uudet kujeet. Tervetuloa uuden videon pariin. Katsotaan mitä tällä viikolla saadaan aikaan. Näin se maanantaipäivä vaan meni äkkiä. Saa lähteä taas työmaalle. Iltavuoro viikko. Tänään tarkistettiin vähän jarrulevyjä vielä. Että ne on kaikki kunnossa. On niin pitkä projekti, että rupeaa olemaan muistin kanssa jo vähän semmoisia, että mikähän on tehty ja mikä ei. Oli ne onneksi kaikki kiinni, mutta oli pakko tarkistaa, kun jäi vähän semmoinen miele, että onkohan ne kiinni vai ei. Ja sen lisäksi tilkittiin se yksi nestevuoto tuolta. Tai semmonen ei se edes vuotanut, kun on mehi pikkusen, mutta sekin on nyt kunnossa ja neste on moottorissa ja kierrätetty vesipumpulla ilmaa pois sieltä ja kaikenlaista. Ei kai siinä. Tää päivä muutenkin muutamaa juttua tuossa fiksattiin ja polttoainelinjat on kaikki nyt kunnossa. Bensaa vaan ei ollut yhtään pajassa, niin pitää käydä huomenna hakemassa polttoainetta, niin saa kierrättää polttoaineenkin sitten, niin näkee, ettei sekin pitää, ei näe, että se vuotaa, vaan toivottavasti se pitää kaikki. Että saa testattua kaikki sitten ja sitten se rupeekin olemaan pian. Mä hain nyt kun mä lähden töihin, niin tohon sen liittimen ja saa sen toisen öljyletkun sitten tonne alle, siellä on kiinnityspaikka, laitetaan ne kiinni sinne sitten, niin ei pääse hinkkaamaan mihinkään. Ja kytkimen letkun mä laitan huomenna, saa kytkimen tehdä tai ilmata lähinnä, eikä siinä muuta. Kyllä se siitä. Sitten sais soitella Daatan Nero Topiakselle, että se tulisi vähän katsomaan arvot kohdalleen ja saatais painaa starttinappulaa, katsotaan mitä sitten tapahtuu. Niin jo vaihdelaatikko öljykin laitettiin tänne. Onhan tässä on kaikennäköistä. Liruteltiin paikoilleensa. Jees, mä lähden nyt töihin ja katsotaan huomenna lisää. Tiistaita. Tänään aamupäivästä väsättiin noi öljyletkut paikalleen. Ja ne on nyt paikallaan. Ne tulee tuolta moottori. Toinen tulee täältä päästä moottori, toinen toista päästä. Ne on nyt siinä. Tohon tulee sitten se imuilmakotelo ja sitten se letku kiertää tuosta. Onhan pikkusen mahtavat letkut sitten. Fintos myy näitä ja on laadukkaita todellakin. Polttoainelinjat on valmiina, nekin on Fintokselta nuo letkut ja samaten edessä, niin edessä letkut myöskin ja pistettiin tänään bensan painettakin ja kaikki linjat piti ja bensa kierti takaisin tankkiin ja nekin on tarkistettu nyt sitten, että tässä huomenissa laitetaan kytkin letku vielä paikalleen ja tehdään kytkin nesteet sisällä, tehdä ilmata ja muuta, niin sitten sekin on valmis. Jarrut on valmiina, polttoainelinjat on valmiina, sähkö pitäisi olla valmiina, öljylinjat, laitetaan öljy koneeseen ja sittenhän se rupeaa olemaankin starttia vailla. Nyt joutuu taas lähtemään kohti työmaata ja jatketaan huomenna sitten lisää. Pitkää perjantaita. Ensimmäinen semmonen
reilumpi aasinpotku takaraivoon, eli sakkokierros tuli nyt sitten. Keskiviikkona hoksattiin, kun tehtiin kytkintä tossa, että ei meinaa oikein riittää poljinvoima tuohon tuolle asetelmalle ja no, eilen torstaina mulla oli kaikkea muuta, niin mä en kerinyt pajaan ollenkaan ja tänään ollaan sitten päivällä aloiteltu ja on niinku hävityksen jäljiltä, eli tyhjää taas täynnä. Moottori on pöydällä ja laatikko on irti ja koitetaan keksiä plan B:tä nyt tähän pikaisesti Eli. Joo. Huomenna. Siis nyt on pitkä perjantai-ilta. Takaisin näyttää kello. Tässä on nyt oltu ihan riittämiin ja mun pitää lähteä muualle käymään tossa ja muuta niin. Huomenissa koittaa katella erilainen työsylinteri tuohon vaihdelaatikon päähän. Se nyt näyttäisi olevan ainut vaihtoehto, mikä tähän nyt on mahdollista edes tehdä. Ja jos ei sitä huomenissa löydy, niin se menee tilaustavaraksi ja sittenhän se taas kestää. Meillä on tiistaille buukattu Tobias tulossa tänne. Laitettaisiin käyntiin. Saa ihan oikeasti nähdä. No, periaatteessa pelkän moottorinkin voi laittaa käyntiin ilman vaihdelaatikkoa ja todennäköisesti niin sitten tehdään sillä hetkellä, koska Tobias on kiireinen. Dynolapilla on ihan riittävästi tekemistä ilman meitäkin ja järjestellään meidän takia sitten muita aikoja, niin me laitetaan sitten ilman vaihdelaatikkoa kone käyntiin, jos ei muuta. Mut. Toivottavasti huomenna löydetään niitä sylinteriä ja muuta tuossa, että saadaan rakennettua. Tässä nyt olisi muutama vapaa päivä vapaana tässä tai pyhitetty tälle touhulle ja no, toivotaan. Katsotaan huomenissa, onko löydetty mitään, keksitty mitään. Yes. Lauantai kääntynyt ehtooksi. Tänään on sitten jumpattu vähän reilummin ja mökkikin on täynnä savua niin kuin taikurin telttasirkuksessa. Mutta nyt päästiin eteenpäin tosiaan tässä kytkin haasteessa. Paketti on taas nipussa. Huomenna käytetään vielä yhden kerran laatikkoa tuosta moottorista irti ja tehdään yksi taikatemppu sinne vielä ja sitten me kasataan takaisin se tuonne autoon ja eiköhän se siitä. Vähän positiivisemmalla fiiliksellä kuin eilen, kun oli ihan hukassa tää homma ja nyt näkyy taas tunnelin päässä valoa niin sanotusti. Eiköhän se siitä taas. On se tiiäksä, kun 3 vai 4 kertaa se oli tuolla takaluukussa toi paketti jo tänään ja tuossa pöydällä se oli 7, 8, 9 kertaa auki ja aina vähän viilattu jotakin pikkusen ja mietitty ja no nyt se on kunnossa. Huomenna ruvetaan tosiaan kasaamaan ja tallipäällikkö tulee häsyihin ja päämekaanikko tulee häsyihin, niin saadaan äkkiä näkyvää aikaa. Sitten maanantaina onkin minimiehen synttäripilettä ja muuta ja tiistai-illalla sitten se Tobias tosiaan tulee. Läppärin kanssa painetaan starttinappulaa.
Toivottavasti siinä ei tule sakkokierrosta, että lähtisi edes käyntiin. Mutta jees. Oli työn täyteinen päivä. Se on ehtoopuolessa nyt pesulle ja aamulla 9 jatketaan sunnuntai-aamuna. Kellon ympäryksiä mennään. Ei auta. Aika loppuu muuta. Jatketaan huomenna. Sunnuntain tohinat. Hohojakka. Kytkin on kunnossa. Auto on nipussa. Vaihdelaatikkoöljyt on laatikossa. Vedet on koneessa. Johdot on kiinni. Polttoaine on pyöritetty, ei vuotoja. Tallipäällikkö ja päämekaanikko oli tänään häsyssä, niin saatiin paljon aikaa ja nopeasti. Nyt on iltapäivä ja auto on niin sanotusti nipussa taas tiistaita varten. Moottoriöljy vielä puuttuu, mä hain sinne koekäyttööljyt, että sitten saa päästää ne pois ja tiputtaa ne pois sitten kun on käytetty, niin sitten laittaa kisaöljyt vasta sinne paikallensa. Iskarit oli siinä, ne lähtee simmitykseen huoltoon. Huomenna todennäköisesti pitää vielä ottaa yhteyttä simmaajaan, kuinka kerkiää ja eikö siinä meillä hyvällä mallilla taas. Sisällä mä laitan vielä koelaudan paikalle huomenissa tai sitten tiistaina viimeistään. Ja eikä siinä. Toivon mukaan seuraavalla videolla startataan ja saadaan käyntiinkin auto. Ja toivottavasti ei tule enää sakkorinkejä niin sanotusti enempää. Mutta tää oli tämmönen viikko. Oli välillä mieli matalalla, mutta sitten taas on vähän korkeammalla, kun homma on purkissa paremmin. Mut. Kohti seuraavaa pettymystä. Kiitos kun jaksoit katsoa video. Meidät löytää sieltä Instagramista ja Facebookista Kaukola Racing Team nimen alta. Pistäkää YVtä, AVtä. Kertokaa kaverille, haukkukaa kaverille. Eikä siinä. Palataan seuraavalla videolla taas. Moro!